Huomenta, Leevi ja Lassi. Huomenta. Ei hitto, loppuu kahvi. Mä muistan hakea. Oi, saakeli. Kuusi yli kuusi. Morjesta, morjes. Tai siis huomenta, ruuhkis tässä tilve. Tää on kyllä tää Suomen niin kun, kevään tuleminen aina semmonen yksi hemmetin projekti. Onhan se oikeesti joka vuosi melkein tätä samaa kuraa ja sitten jengi tuo somessa siitä keskustelua käy. Nyt kun tuli tää vähän raffimpi takatalvi. No mutta tadaa, eilen oli siis lunta. Ihan mukavasti. Mitä on tapahtunut yön aikana? Lumet is gone. Täällä ei ole yhtään lunta. Joten nyt me lähdemme kohti kevättä, koska mä kuulin eilen juorun, että ensi viikolle on luvattu todella lämpöisiä päiviä. Mä en vielä usko siihen, koska tyypillisesti vappunahan pitäisi olla aika viileä. Vappuna kuuluu olla oikeesti siis niin kylmä, että pitää olla toppatakki päällä tai jopa sataa räntää, joten mä en vielä luota siihen, että olisi lämmin. Mutta katsotaan! Oho! Sitten täytyy toivoa ottaa pastilli. Hei. Kyllä. Äiti. No. Onko näin nyt kuivia? On. Jep. Kylmä. Apua. Sitten yhtäkkiä huomaan, että kello onkin aika ja mitä? Kaak. Tässä on mun nykyinen pikameikki töihin.
Eli mä laitan noi kulmat ja sitten sutasen pikkusen ripsari ja sitten toi CC-voide, peiteväri, puuteria ja poskipunaa. Muistakaa naiset, joille on tullut enempi ikää, mähän olen siis 41, niin unohtakaa kaiken maailman aurinkoputskut, käyttäkää poskipunaa. Sitten vähän hiuslakkaa. Vaseliinia huuliin. Noin, ja kohta mä olen varmaan jo pikkusen muutaman minuutin myöhässä aikataulusta. Koskaan en ole siis myöhästynyt töistä, mutta mä oon itse tosi tarkka näissä jutuissa, että pitää olla ajoissa. Ihanaa kiljuka ollaan kotona. Sitten toivo pukemaan mennä. Noin. Oho. Siis mulla on tää tosiaan tää termari. Mä otan tähän aamukaffetta mukaan vielä. Juon tän ajomatkalla ja sit tässä mulla on yksi välipala smoothien. Ja nyt huomasin, että meillä on leipä vähissä ja tän muksuudet täytyy käydä kaupasta tänään. Niin mä otan tämmösen mukaan töihin ja syön tän aamupalaksi nopeasti ennen kuin mä aloitan työt. Ja töissä on hankala kuvata. Mä siis tällä hetkellä opettelen turauksia varten varastotyöntekijän töitä. Se on ollut tosi mielenkiintoista ja kivaa, se on tosi monipuolinen työ. Tosi paljon niin kuin tapahtuu päivän aikana, pitää niin kuin muistaa asioita ja pysyä koko ajan niin kuin kärryillä, olla tosi tarkka, kun tekee rahtikirjoja ja näin poispäin. Niin en ehdi kuvailla, enkä töissä muutenkaan oikein voi siis kuvailla. Joten mä palaan tähän vlogiin, kun mä pääsen tänään töistä joskus. Vuonna nakki ja kirves, palataan siis asiaan. No niin, ja kello on varttia vaille. Toivo! Ui! Ne on tommosia ne mersukuskit. Myöskin aikuisten elämässä tuo liikenteessä tuli kotia. Tämä on vähän niinku itse aiheutettua, mutta menin varaamaan eilen tyttärelle semmosen ihanan sängynrungon, joten mä lähden nyt hakemaan sitä mun tila-autolla. Se on onneksi tuossa 500 metrin päässä, ettei ole pitkä matka, mutta tämänkin homman olisi voinut välttää sillä, että ei olisi mennyt varailemaan yhtään mitään, mutta no joo, mä kerron sitten myöhemmin, kun mä tuun kotiin. Noin. Nyt on haettu Likalle toi uusi sängynrunko. Ja nyt puretaan hänen vanhaa. Minä syön tässä välissä tämmöistä nistipata hässäkkää, mitä eilen tein. Verensokerit on niin alhaalla, että on pakko syödä kelloon. Nimittäin jo varttia vaille 6 ja olen edelleenkin yövaatteissa. Huomenna jatkuu muuttohommat, minä en muuta, mutta minun täysi-ikäinen tyttäreni muuttaa toistamiseen uuteen kotiin. Eli huomenna teen töitä 8-16 ensin ja sitten varmaan kahvikupillisen kautta lähdemme kohti heidän nykyistä kohdettaa, pakkaamme niin paljon tavaraa pakettiautoon kuin vaan mahtuu ja lähdemme sitten kuljettamaan niitä uuteen kohteeseen. Ja mun piti semmoista siis höpötellä niin kuin työn tekemiseen liittyen. Mä oon ihmisenä semmoinen, että mä tarvin niin kuin tietysti pääkopalle haasteita ja semmoista niin kuin säännöllistä vaihtuvuutta siihen työhön, mitä tekee, että saa tehdä niinku erilaisia niinku hommia. Koska mä tajusin nytten, että mä oon ollut vähän ehkä jopa alakuloinen sen takia, että mä oon tehnyt sitä samaa hommaa niin kauan.
Ja nyt kun siihen tuli sitä vaihtelua tosi paljon ja kaikkea uutta, niin mä oon ollut paljon siis jotenkin niin kun, henkisesti paljon niin kun, virkeämpi. Että niin kun väsynyt on sillä tavalla, että kun paljon on tarttanut opetella uutta, muistaa asioita ja näin, niin totta kai se on niin kun, ja se työ on niin kun, fyysisesti tosi rankkaa. Todella rankkaa. Töitten jälkeen voi sanoa, että on semmoinen olo, kun olisi tehnyt jonkun pidemmänkin salitreenin, että ei ihan hirveästi tee mieli lähteä niin kuin salille enää töitten jälkeen. Mutta se silti antaa jotenkin tosi paljon. Se on tosi mielenkiintoista, haastavaa ja kaikkea. Niin se on tehnyt tosi hyvää niin kuin mielellä ja kaikille muulle, että mä oon niin kuin jotenkin ihan uudella tavalla innoissani nyt lähtenyt joka aamu kohti työpaikkaa ja tykännyt joka päivä siis jotenkin aivan uudella tavalla työpäivästä. Eli enemmän kuin jees on niinku pakko sanoa ja todeta. Niin kyllä. Tuo rupesi nyt muuten sataan tossa joskus parisen tuntia sitten. Rimpsauttaa vettä aika siis lujaakin. Ja toivon todellakin, että huomenna ei sada, koska mä en tiedä mitään ärsyttävämpää kuin vesisateen silloin, kun tehdään muuttoa. Se on niin raivostuttavaa. Kommentoi videon alle, ootko samaa mieltä vai et. Voi Jeesus. Tiedättekö, joskus on vaan se maksimus, mekaamus, väsymys, rusimus, vitutus. Karseus olo, että sä odotat vaan, että sä pääsit nukkumaan yöunilla. Tänään olisi vielä kylpypäiväkin, mun on pakko mennä itse suihkuun ja mä otan pojan samalla kylpyyn. Ja on tää elämä joskus aika hullua meininkiä. Mutta nyt hei, mä pääsen vaihtamaan jopa mun työvaatteet pois. Näin. Nyt on käyty poikien kanssa kylvyssä kautta suihkussa. Kello lähenee 8:30. Tää päivä nyt pikkusen venähti. Yleensä ollaan kylpyyn menty 7:00. Mutta tosiaan Plikalle koottiin toi uusi sängynrunko. Se on nyt valmis ja hänellä on uusi sänky. Uusi ihana sänky. Huoneessansa olen erittäin huojentunut ja tyytyväinen. Nyt tosiaan kylvyn kautta yöunille. Kello soi taas 6:01 aamulla. Tää on nyt vissiin tämmönen höpöttelyvideo. Onko sen sitten väliä, vaikka välillä olisi semmosia. Tai itse asiassa tuntuu, että mun on kaikki videot varmaan nykyään semmosia. Ja mitä tulee tän hetken tilanteeseen Mäsän kanssa? Jos haluatte tietää, mullahan on tosiaan lääkityksenä tää pistoslääkitys kesimpä. Ja itse asiassa mulla on ensi viikolla taas toi pistospäivä. Se on aina kuun alkupuolella. Ja se on apteekkiin saapunut, niin mun täytyisi se hakea. Haen varmaan maanantaina töiden jälkeen sen apteekista. Se säilyy 7 päivää huoneen lämmössä. Eli kun se on semmoinen lääke, mikä säilytetään jääkaapissa, kun mä haen sen apteekista, niin mä haen sen aina sillain, että mä voin jättää sen suoraan huoneen lämpöön ja sit mä pistän sen. Eli jos mä haen sen maanantaina, niin se on 2 päivää huoneen lämmössä ja käyttökelpoinen. Niin tykkään tehdä sillain. En kyllä huomenna ehdi sitä tai jaksa sitä lähteä hakemaan, kun on niin paljon muuta tekemistä. Ja en osaa oikein sanoa juuta enkä jaata nyt tohon lääkitykseen, että
mitä se on auttanut, onko se auttanut tai ei ole auttanut. Et oireita mulla on kuitenkin siis joka päivä. Ja niin. Et sen lääkityksen ideahan on se, että tää sairaus ei pääsisi etenemään. Et mulla on tuo kesällä sitten on tosiaan se kontrollimagneettikuvaus, eli kuvataan todennäköisesti pää, kaularanka, selkäranka ja tutkitaan, onko niitä plakkeja tullut lisää. Mullahan on niitä aika paljon. Eli jos tää lääke on toiminut mulla ja lääkitys on onnistunut, niin kaiken järjen mukaan niitä plakkeja ei olisi pitänyt tulla lisää. Ja sitähän me tässä nyt rukoilemme ja toivomme, että näin tapahtuisi, että ne eivät lisäänny. Mutta muuten noin niinku miettii, että mä jaksan töissä tosi hyvin. Tai no niin, se on vähän tämmöstä. Että on huonompia päiviä, mutta luojan kiitos on ollut siis enimmäkseen niitä päiviä, että mä pärjään niinku ihan hyvin, ettei ole mitään sen ihmeellisempää. Mutta sitten on vähän niitä takapakkipäiviä, että on esimerkiksi enemmän särkyä tai kipua ympäri kehoa ja sitten noita puutumisoireita, että niitä mulla on edelleenkin niin kun, ja pääsääntöisesti ne tuntuu tuo vasemmalla puolella kehoa ja pahin on niin kun ehkä vasen jalka ja vasen käsi, eli ne plakit sijaitsee jotenkin niin tuolla aivoissa tai tuo jossain, että ne vaikuttaa niin kun siihen vasempaan puoleen enimmäkseen. Ja kasvojen alueella on myöskin puutumisia edelleenkin. Mut nekin on semmosia, että mä oon niin tottunut siihen, että niihin ei niinku sillä, että mä aina niinku tunnen sen, kun se tapahtuu, että jaha, nyt lähtee tunto tai on sitä puutumista. Totta kai mä sen niinku huomaan, mutta siihen ei niinku sillä tavalla enää kiinnitä huomioon, koska sitä on ollut niin kauan, että niin. Niin se vaan on, että ihminen, tiettäkö, se niinku sopeutuu ja tottuu juttuihin. Jaha, Toivolle tuli pipi. Eli tässä kohtaa, koska kaikki on ihan hepuleina ja väsyneitä, on hyvä sauma lopettaa tämän videon kuvaaminen. Ja mä en tiedä yhtään, minkä pituinen tästä nyt tuli. Se on sitten sen päivän murhe. Tuli mikä tuli. Mutta mä kiitän, että olet mukana tässä videossa. Mä palaan kuulumisiin sitten vaikka joskus. En tiedä, joskus. Mutta kuten varmaan kuulette, niin nyt on hätä suuri. Kiitos, kun olet mukana tässä videossa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!